tavallisia päiviä kaikki nää. Mertsata pitää yötä päivää. Vähän flippai luuki siinä ohessa. Mun lukee älä häiritse ovessa. Koko päivän syötän haku G-datapasee. Pitkin yötä niin et alkaa ramasee. Mut sumppi auttaa jaksaa. Ja voitothan on mulle liksaa. Hinnan alas meno herättää mun kiinnostuksen. Kiireen vilkkaan mä geelle juoksen. Laitan kama ostoon 10 tai 100 K. Tällä tavalla meikä rahaata koo. En osa tappa chulrahi edes KVD:tä. En turhan takia tavallaan ei rahoja riteetä. Normaalisti kahvii, välillä myös teetä. Viinaa jos kaikki menee päin peetä. Merchaillaan, merchaillaan. Merchaillaan, merchaillaan. Ei se aina oo yhtä juhlaa. Joskus syytä syöttää rahoja niin tuhlaan. Kun hälytyskellot soi liian myöhään. 10 milli köyhempi alkaa miestä syömään. Mut mä tuhkasta nousen niinku Phoenix lintu. Ja sen jälkeen on vaan kovempi hinku. Tehän ne rahat takas moninkertaisesti. Kun tää ei oo mikään yhden viikon pesti. Vaan elämäntapa day after day. Ilma sille miljoonille en voi sanoa ei. Hintapohja moodis sieltä on 70 milli äkkiä. Odotan viikon saan 80 backia. Näin se homma rullaa kuukaudesta toiseen. Loppupeleissä tuun ihan hyvin toimeen. Tulot miinus miinat tekee 40 milli vuodes. Paremminkin onnen suodes. Merchaillaan, merchaillaan. Merchaillaan, merchaillaan.